Päivystävä vastaanotto Lukko-puhelimessa. Mikä on vikana? Onko se lekurilla? Kyllä, lääketieteen lisensiaatti EC Lukko. Hyvää päivää. Minulla on tällainen pieni ongelma, kun aamuisin vaivaa tuo vasen jalka. En tunne sitä kunnolla ja keskellä kehoa tuntuu painetta. Kyllä tämä nyt indikoisi, että teille on sydämessä vika. Todellako? Naapurin Pekka sanoi, että kun pukille pääsee, niin helpottaisi. Mutta kun akka on jo suolattu. Ei tässä kyllä ole suositeltavaa lähteä pukkia kolkuttelemaan. Hirttää nopeasti kiinni. Mitä minun kannattaisi tehdä? Kyllä tämä nyt on semmonen homma, että teidän pitäisi ottaa koskenkorva. Onko tässä kuurissa mitään haittavaikutuksia? Naapuri Pekka ainakin pientä pääkipua kärsinyt otettua lääkettä. Kai tämä menee Kelan lääkekorvauksen piiriin. Mä kirjoitan reseptin lähempää alkoa. Parasetamolin nauttiminen kuurin aikana pääkivun ehkäisemiseksi on suotavaa. Hyvää päivää jatkoa. Päivystävä lääkäri EC Lukko, mikä vaivaa? Minulla on luultavasti apessis penialis analitis. Valitettavasti tämä nyt on hyvä aika todeta teille olevan tuumori. Mitä sille pitäisi tehdä? Yleensä tuumori häviää tarvittavalla määrällä säteilyä. Onko teille matkapuhelinta? On minulla yksi. Päivittäinen asiointi paikallisessa puhelinliikkeessä vähintään 15 minuuttia auttaneen asiaan. Onko kaupalla väliä? Ei ole. Ollaan helpotettua, voitte palata normaaliin arkeen. Haittavaikutuksena tukka voi lähteä. Kiitoksia. Hyvää päivänjatkoa. Päivystävä lääkäri Lukko, päivää. No päivää. Minulla on ongelma. Kertokaa oireenne ongelman ratkaisemiseksi. No minulla on ihottumaan nivuusissa. Punottaa ja kutittaa ihan koko ajan. Eiköhän se voiteella hoitu. Määrän papattaneenia 2 kertaa päivässä käytettäväksi. No miten sitä käytetään? Voitte laittaa leivän päälle juusto sekä metwurstia myös maun pehmentämiseksi. Oireiden poistettua voitte lopettaa käytön. No selvä. Laitatko e-resepti vai? Voimme senkin samalla raapustaa. Oliko muuta? No ei ole kyllä tällä kertaa mitään. Kiitos. Joo, kiitos.